Hei ystävät! Tässä on teille pieni kuvakertomus vuodesta 2007. Olen valinnut tähän kuvia kaikista vuodenajoista. Lähtee keväästä, kun lumi on sulanut, mutta maa on vielä ruskea, eikä puissa ole lehtiä. Kasarmialueen portin pielessä on vielä likaista lunta. Maassa näkyy siellä täällä roskia, kun lumet sulaa ja paljastaa kaikki. Voikukat kuin pienet auringot. Leevipoika on onnellinen, kun meri on sulanut ja vesi on lämmintä Hietasaaren rannassa. Voi pulikoida siellä. Valojen ja varjojen leikkiä seinällä. Kivan liila sävy. Kuten myös puistikoissa on jotenkin taianomainen valo. Ja tuo kevään vihreä on kans jotenkin niin ainutlaatuinen ja kestää vain hetken. Tiklaslammella on aina ihanaa. Oli vuoden aika mikä hyvänsä. Rakastan sitä paikkaa ja käydä siellä kuvaamassa ja rentoutumassa. Tämäkin on Tiklaspuistosta. Sireenit pikkuhiljaa alkavat kukkia. Ja kissan kelloja tulee siellä täällä. No mitä sanotaan sitten renturuusuista? Nyt on jo tultu kesään. On sen verran lämmintä, että nämä veikot siemailevat vaan päivänokoisia kaupungintalon eessä. Tämä ruorissa patsas tai mikä sen onkaan nimeltään valvoo näiden veikkosten unta. Ja kirkko siunaa myöskin vähempiosaiset kulkurit. Keskikesällä sitten on erilaisia kukkaistutuksia nähtävillä siellä ja täällä. Kuten myös torilla nämä kukkamyyjät ja kukkien paljous hivelee silmää. Ja pitäähän niitä sitten omalle parvekkeellekin vähän laittaa. Petuniat on todella kauniita kukkia. Kaupungilla elämä jatkuu, ihmiset hyörivät. Kukkakaupat levittäytyvät jalkakäytäville. Ihmiset kirpputorilla ulkona rannassa. Ja kyllä kesällä töitäkin tehdään. Ihmiset menee kiireesti siinä kuka minnekin töihin ja töistä pois. Tämä neitokainen siellä rannalla on aina ojentamassa kättään kohti taivasta. En tiedä mitä hän sillä tarkoittaa, mitä on taiteilija tarkoittaa. Mutta tässä on Toivo Kuulan pää. Siitä kyllä tietää selvästi, mitä taiteilija on tarkoittanut sen tehdessään. Kesäiltaisin rannalta kuuluu tanssimusiikkia ja tässä on laituri, jossa ihmiset tanssivat tuon musiikin tahdissa. Laivavanhus on nimeltään Faaros ja se on ravintolalaiva ja sen edustalla on tämä laituri, jossa tanssitaan. Kotini pihalla kasvaa näitä kaupunkiruusuja siellä täällä. Mutta kyllä siankärsämökin on ihan kiva kukka. Ja kaiken lisäksi se on sellainen yrttikasvi. Tässä se raukka tunkee itsensä jostakin kivijalasta, ihan katukäytävällä kuvattu. Sorsat hakevat suojaa kaislikosta. Loppukesästä oli kovia tuulia. Eräänä tuulisena päivänä olin rannalla kuvaamassa. Laineitten loiskintaa rantakiviin. Mikähän tarina liittyy tähän nuotioon
jäänteeseen. Ainakaan nuo puut eivät ole tavallisia nuotiopuita, ikään kuin ne olisi jotain tarvikaluja. En tiedä, olisiko jostain veneestä tai laivasta. Nuoriso pitänyt jotakin juhlia tuolla rannalla. Veden ääni rantakiviin on jotenkin kivan kuulosta. Niin alkaa kesä olla lopuillaan ja mennään kohti syksyä. Lokakuun 4. oli todella kuulas ja tyven sää. Yksinäinen lintu istuu laiturin nokassa ja toinen yksinäinen lentelee tuolla pienenä pisteenä taivaalla. Sumu on noussut meren ylle ja aurinko paistaa sumun takaa. On lämmintä, tyyntä, hiljaista. Kallion kylki lepää myöskin ilta-auringon lämmössä. Pihlajanmarjat alkavat kypsymään myöskin. Luonto alkaa todellakin olemaan ruskassa. Se on kuin joutsen laulu, luonnon joutsen laulu. Ja tässä on eräänlainen sinfonia. Mulle tulee aina mieleen näistä sinisistä ja keltaisista sävyistä luonnossa eräänlainen sinfonia. Kultainen kaislikko. Kirjaston nurkalla kaunis valojuova tulee puiden välistä. Tämä on myös eräänä iltana kuvattu siis lokakuussa. Loistavia värejä, ennen kuin kaikki kuolee. Ikään kuin värit antaisi meille voimaa niin kuin kestää tulevaa talvea. Tämän pensaikon takana on eräänlainen satulinna. Siellä on semmoinen hieno pitsihuvila. Nyt aletaan olla jo sen verran syksyssä, että hiekkaranta on täysin autio, ei ole uimareita, ei. Iltakin alkaa jo pimenemään. Ja niin koittaa päivä, jolloin puut ovat luovuttaneet ja antaneet lehtensä pois, odottavat hiljaa talven tuloa. Myös rannalla pensas on aivan hiljaa, taivaanranta lupaa jo lunta. Ja niin sitä sitten eräänä aamuna, kun heräsin, parvekkeella näytti tältä. Krassiparat olivat aivan lumessa. Pihlajanmarjakranssi. Oli paljon pihlajanmarjoja, joista tein tällaisen kranssin, jolle sitten myöhemmin kävi vähän köpelösti. Yksi sellainen talvinen sunnuntaipäivä, niin iso tilhiparvi tuli mun parvekkeelle ja valtasivat tämän koko kranssin ja söivät joka ikisen marjan. Rannalla näytti sitten tältä. Kaamos. Mutta kohti kevättä ollaan kuitenkin menossa, valo lisääntyy, päivät pitenevät, ihmisten mielet virkistyvät. Pian ollaan keväässä taas.
Ja tässä sitten viimeisenä kuva, joka paljastaa teille, miten minun kranssini oikein kävi. Siinä ei todellakaan taida olla kuin yksi pihlajamarja tuolla jossain välissä. Mutta näiden kuvien ja tunnelmien jälkeen haluan toivottaa teille, rakkaat ystävät, oikein hyvää uutta vuotta 2008. Tehdään uusia kuvakertomuksia ensi vuonna. Bye bye.